Mitä vittu, mikä tätä vaivaa tätä striimiä? Mä en pysty katsoa tätä klippiä niinku tosta, mutta katsotaan koko itse striimi. Eiku ei viitas NVM, se on tällä hetkellä vaan striimaamassa. Sitä opetetaan Kaizenat Streaming Academissa. Eiku University. Sanoinko mä Akama? Vaikka sanoinko mä Kaizenat? Joo. Vittu kierrä että sä keksit sitä bändiä. Aika vitu hauska. Alko vituttaa se, että Akambaa vittu hylkäs mut tosta koko paskasta, vaikka mä ehdotin tota alun perin. Alko vituttaa se. Ne käytti sitä Suomessa. Ei, nyt se oli hyvä, kun mä... Eiks mä sanonut sulle kans tosta videosta? Ihan joku vittu pari viikkoa sitten. Joku kuukausi sitten. Ja pari kuukautta, en mä tiedä. Ei. Tai siis me puhuttiin yhdessä siitä. Sitten mä heitin se silleen puolella läpäällä. Sitten se oli silleen, että ei vois. Sitten sä alkoit miettiä silleen, että ketä lähtisi tuohon. Legit. Mä sanoin sulle siitä sillä pari kuukautta sitten, että se tapahtui. Näin. En mä tiedä, voisi olla, että se on miettinyt sitä itsekin, mutta mä sanoin siitä ainakin sille kanssa sillä teeteltä. Nyt on aika hyvä runi. Tästä runnista nyt tulee se, mikä... Vaikka tästä löytyykö tää yksi runi, vittu sais läppä. Ei kyllä näe mitenkään. Näin. Tää on kaikki niin täydellisesti, kun pystyy yhtä frame perfect paskat. Onks toi päivä mennä tosta boksi yli? Et on. En tiedä tässä enää paljon. Mutta kuvaa vittu limppaamista. Eikö onks tässä kohtaa vielä missä alkaa limppaamaan, onko se vasta myöhemmin? Miksi tässä käy vittu pitkästä oraa tästä takana? Mä joskus katoin siitä. Ei oo plantanut ja... Joku reporteri. Journalisti.
Submitit sä sen, Roni? Eikö tänne lopussa, eikö ne sotilaat tapatta sen takia, että se on se vitu War Edelman tossa?